AI를 멀리 두기보다 아이들의 삶과 문화 속에서 어떻게 배우게 할 것인가? 우리는 그 답을 찾기 위해 핀란드의 한 초등학교를 찾았습니다. Aloitetaan vähän taas kertaamalla sitä, mitä eilen jo juteltiin, siitä kuvien aitoudesta. Onko ne oikeita vai onko ne jonkun tekoälyn luomia? Että mitä sun pitää ottaa huomioon, jos sä jotain kuvia näet? Kasvoissa niin ihmisellä on niin paljon kaikkea, että niin kuin pientä ja Yksityiskohtia. yksityiskohtia, niin tekoäly ei välttämättä osaa yksityiskohtia. Tämä on semmoisia tavallisia liikkeitä. 아이들은 AI를 그대로 믿지 않습니다. 무엇이 어색한지, 왜 이상한지 스스로 따져보며 기준을 만들어가고 있네요. Ihan tosi oudolta, se pitää joku triljoona bäkkäriä. Ja aina kun sieltä tulee uusi kuva, niin miettikää ensin siinä omassa ryhmässä, että 정답을 먼저 알려주기보다 함께 보고 의심하고 토론하는 과정 속에서 아이들은 스스로의 기준을 세웁니다. no niin, hyvä. Sitten, mitäs me ollaan... Mitä runo sanoo? Otapa ihan tarkasti. Tätä. Miksi siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6? Joo. Hyvä. Eli tarkkaa. Joo. 아이들은 의심과 질문을 Juuso. 멈추지 않습니다. Nämä jotkut hiukkaset, niin nämä on niinku aika kaikki tälleen niinku suurin osa niinku tasaisesti pöydällä. Joo, joo, kyllä. No me käydään aika paljon läpi erilaisia kuvia ja verrataan niitä tuntomerkkejä, että mistä tunnistetaan sitten aito ja mistä sitten ehkä joku väärennös. Että onko se tekoälyn luomassa kuvassa kädet, onko kasvot, että miten kasvoissa tapahtuu muutoksia tai muuta. Niin yhtä lailla sitten tämmöisessä niin kuin tekoäly ja sen tunnistamisessa, niin mitä minä tiedän jo ennestään ja mitä minä osaan. Eli silloin tapahtuu myös sitä, että siinä oppimisessa on kriittistä ajattelua. 결국 중요한 건 스스로 판단하는 힘이 아닐까 싶네요. Mä ekana mietin, että onko se niin kuin aito vai feikki. Niin, että onko sellaista voinut mitenkään tapahtua, että kuulostaako se liian feikiltä, että ne osaa nykyään niin hyvin huijata niistä, ettei menisi lankaan.